No niin, tässä on meidän uusi keittiön pöytä. Mä halusin tämmösen pirttikaluston, joka on vähän isompi kuin meidän vanha pöytä. Siinä olisi mahtunut vielä vähän pidempikin, niin kuin, mutta tää oli ihan niinku, tää on jo 20 senttiä pidempi kuin meidän vanha pöytä, niin tää on musta tosi kiva. Mä tuolta vähän puskaradiosta ja tuolta yritin löytää, niin sit tarjottiinkin tämmös, niin tänään saatiin käydä hakemassa sitten. Ihan keksipaketilla saatiin tää, että me fiksataan tää vaan vähän siistimpään kuntoon. Tässä on vähän pinnat mennyt ja näin. Tästä tulee tosi kiva meille. Ja me saatiin meidänkin pöydälle jo jatkokäyttöön, että ne tuolit menee Manu vanhemmille käyttöön näillä näkymiin ja sitten se pöytä tulee Manulle työpöydäksi. Se on tosi tukeva ja semmonen, niin kun se saa sen tuonne verstaaseen työpöydäksi sinne. Jee, nyt mä saan vähän isomman, meille mahtuu vähän paremmin porukkaa. Jotenkin sopii tosi hyvin tämmöiset tohon meidän nykyiseen taloon mun mielestä. Sitä vähän mietin, että minkälaiseksi nämä fiksaisi, niin päädyttiin siihen, että varmaan toi pöytäkansi sen voisi hioa ja sitten käsitellä jollain, että se jäisi niinku puun väriseksi ja sitten jalat maalattu. Semmonen oli vähän ajatus. Niin. Katsotaan, pysyykö se siinä vai vieläkö se muuttuu. Näillä näkyy musta tuntuisi siltä, että mä haluaisin vähän sitä puuta sinne jättää, mutta sitten voisi jalat maalata, niin ei tarvitse ihan niin voimakkaasti niitä hioa. Koska sitten jos jättää puun väriseksi, niin pitää hioa tosi hyvin, että sen voisi vähän käsitellä tää lakka pois. Niin pääsee helpommalla, kun ei tarvitse kuin noin suorat pinnat nyt sitten hio sille ihan kunnolla. Ja vähän täältä puuttuu jotain ruuveja, niin ne kun laittaa, niin tosta tulee tosi hyvä. Jee! Innoissani olen kyllä. Etenee meidän keittiöremppa. Tänään niin maalataan lattiaa siellä illalla. Ja katsotaan mitä kaikkea tänään tapahtuu. Kuka täällä odotti kiltisti? Kuka? Olitko se kiltisti odottamassa? Sillä aikaa kun me purettiin kuormaa. Siellä se muru jo touhuu. Pitäisi mun käydä kurkkaa. Ja se oli valittu väärään paikkaankin. Mä tein tää porasi ihan uudet. Okei. Okay. Uudet. Noin. Niin ruuvin paikat, niin, kun oli korvaan reijät ja sitten panen. Niin, kato, kyllähän tämä voi nyt hio ihan valkoiseksi asti, mutta kävisikö se näin? Tässä on nyt naarmut otettu pois. Ja... Joo, ja tuohonhan voi laittaa jonkun vahan tai lakan niin. Tai jonkun. Niin. Joo. Kyllähän tämä tämmöisen valkoiseksikin saa sijoittua, mutta hirveä on. Ei, kun sen verran, että hieno, kun tää on tämmönen. Niin sen verran, että siihen saisi jonkun vahan. En mä ajatellutkaan, että sen tarvii se olla ihan pelkkä puu. Että siihen niin. Voisi laittaa jonkun vahan. Niin tää on vähän pehmeämpää, että nyt on kaikki akut. Okei. Okay. Mä hion nyt käsiin sitten vielä jatkaa. Voi ei. Ei se haittaa. Vihdoin on päivä, että mä ehdin ottaa nämä verhot tästä alas ja lyhentää nämä. Niin kuin näkyy, nämä on aika pitkät. Siis kun me yritetään saada kaikki vanhat tavarat niin kuin käyttöön ja kierrätettyä ja näin poispäin, niin tämä meidän vaatekaappihan, siis nämä komerot, niin näähän lyhennettiin tuolta alakerrasta sieltä mun työhuoneesta. Ja koska siellä on paljon korkeampi tila, niin nämä piti lyhentää tai madaltaa siis tänne nämä kaapit. Niin saatiin nämä tänne mahtumaan. Me pistettiin liukuovet ja sitten siinä oli edessä liukuovet ja sitten se oli niin kuin tavallaan kuori. Niin ne me lahjoitettiin tuolla roskalavalla, lahjoitettiin eteenpäin tarvitsevalle, koska ne ei olisi tänne mahtunut. Ja nyt näissä ei ollut sitten ovea, niin me keksittiin hyödyntää Manun siellä Jyväskylässä työhuoneessa. Oli tämmöiset verhot siellä käytössä, niin hyödynnetään nämä nyt täällä. Mä pesin nämä, niin siksi mä olen niin ryppys, että nämä täytyisi silittää ja sitten nämä täytyisi lyhentää. Näitä on 4 kappaletta, niin mä ajattelin, että tähän voisi laittaa ehkä 3 ja yhden voisi laittaa tuohon ikkunaan, kun tuossakin on tällainen rullaverho, joka on pimentävä, mutta se ei ole ihan koko ikkunan levyinen, niin siihen voisi laittaa reunalle tuon yhden noista verhoista sitten.
jatkamaan. Siinä on nyt tuonne väliaikaisratkaisu ollut tämän koko tämän ajan, kun ollaan asuttu täällä, ettei noin ikkunasta tuu noin katuvalot sitten. Tai siis tuossa sattuu just ole yksi katuvalo sillä, että se tulee tuon pikkuikkunan kautta, kun nukkuu, niin silmiin. Niin siinä on tuommoinen väliaikainen riepu. Vähän niin kuin hätäratkaisuna ollut. Niin sitten me saadaan siihenkin verho. Niin mä otan nää nyt alas, niin mä tiedän nyt minkä verran näistä pitää avata pois. Ja silitän näin, niin saadaan sitten nääkin valmiiksi. Kun on paljon tämmösiä hommia, jotka on niin kuin jäänyt odottamaan parempaa aikaa, että ilman niitäkin selvii, kun on niin paljon kaikkia remppoja tuolla alakerrassakin, mitä on pitänyt saada valmiiksi, niin sitten tavallaan tämmösiä, jotka ottaa semmoista aikaa, että kun ehtii tarttua niihin, koska näillä ei ole kumminkaan niin kiire. Kyllä näiden kanssa on pärjännyt tässä. Kun on tavallaan paljon enemmän semmoisia tärkeitäkin remonttikohteita ollut tavallaan tuolla, että tavallaan työt sujuu joustavasti ja se arki sujuu joustavasti, kun tämä on kumminkin vaan nukkumapaikka, niin ei sillä ollut sitten niin väliä. Mutta kyllä nyt vähitellen olisi kiva saada kaikki kuntoon. Tietenkin askel kerrallaan. Niin kuin näkyy, täällä on vielä pari pahvilaatikkoa mun tavaroita tuolla ja niille ei nimittäin ole vielä noille tavaroille mitään paikkaa, koska täällä on paljon vähemmän tilaa, säilytystilaa kuin mitä oli vanhoissa paikoissa. Ja sitten kun yhdistettiin tavallaan työ ja koti samaan, niin se suuremmalla syyllä meillä on sitä tavaraa tavallaan niin kuin vähän enemmän sitten per yksi paikka. Että tuossa on tuo yksi lipasto, missä mulla oli pari laatikkoa käytössä, niin mä sain noin tavarat sinne mahtumaan. Mutta nyt siellä on sitten Manun vaatteita. Se koko lipasto melkein täynnä, koska sitten taas täällä on suurin osa mun vaatteita. Sen takia ne on vielä pahvilaatikossa, kun eiköhän niille jossain vaiheessa paikka keksitä sitten, kun keritään sillain. Että kyllä tää koko ajan tekeytyy tää meidän koti tässä, että kaikki paikat ei ole vielä hyötykäytössä. Että se tarvii vaan niinku keksijänä sellainen juttu, että ahaa, mitäs tohon voisi keksiä, että saisiko tohon jonkun hyllyn tai kaapin tai jotenkin, kunhan saadaan vähitellen kaikki paikoilleen, mutta eihän tässä mitään kiirettä. Meillähän on loppuelämä aikaa. Joo, mutta mä otan nyt noin alas tuolta, niin pääsin ompeluhommiin. Mulla on ollut hirveä ompeluhimo. Mun olisi tehnyt mieli ommella itselleni vaatteita, mutta kun on niin paljon tämmöistä muutakin puuhaa, niin en ole viittinyt sitten ruveta ompelemaan ihan semmosia itselleni. Täytyy nyt vielä malttaa. Olisiko tuo? Ei, se on liian pieni. Toi voisi olla. Täytyy vähän löystää näitä. Pitääkö mun hakea tuoli? Ei kai. Oi. Aha. Pääsee ompelemaan. Ja noin kanssa, tuossa on vähän pari. Jep. Jepäs lähden jatkamaan. Thank you.
on lattioiden maalauksen aika täällä keittiössä. On nyt tyhjennetty tää lattiataso täällä ja nyt tänään maalataan tää. Ja me lähdetään sitten huomenna aamulla suoraan niin tuonne Kannonkoskelle koko päiväksi. Eli tää saa jäädä nyt yön ajaksi ja sitten huomiseksi kuivumaan. Niin me ollaan tyhjennetty tosiaan kaikki systeemit taas tänne pitkin poikin muualle kotiani. Niin, aamulla ei ole mitään asiaa keittiä. Tää kestää sen verran kuin kuivuu. Niin sitten taas huomisiltana ei varmaan voi silleen varovasti jo käppäillä, mutta ei viedä tuoda kalusteita silloinkaan. Mutta vihdoinkin saadaan nyt tännekin siistimpi lattia, niin tosi kiva. Että pikkasen piti tehdä tämmösiä väliaikaisratkaisuja meille. Mä voin näyttää. Eli tuolla on nyt toi meidän kulmakaappi palasina. Ja täällä on tuo tommonen puutaso. Ja oton ruokapaikka. Ja täällä on vähän silityslauta ja keinutuoli täällä kampaamossa. Tätäkään ei nyt tarvita. Ja täällä on tämmönen barrikaadi, ettei Otto pääse nyt tonne keittiöön väärää aikaa käppäilee, kun se on märkää se maali, niin tuohon on tehty tommoiset esteet. Mutta tällaista täällä tänään. Eli sitten päästään jatkamaan remppaa taas. Nämä maalattiin muuten, mä en ole varmaan näyttänytkään. Tää koko kulma, tällä tumman vihreällä. Miltäs näyttää? Se on aika tämmönen syvä vihreä tää. Ja sitten tonne tulee tapettia tonne muualle. Eli tonne noihin tulee tapettia noihin seiniin. Vähän semmonen heleämpi tapetti sinne, niin se ei ole ihan noin tumma sitten, niin saadaan vähän sitä vaaleutta myös, että on vähän niin kuin sekä että. Saa nähdä, miltä se sitten näyttää, kun saa kaikki laitettua, että toivotaan, että se näyttää kivalta. Mutta lattiassa tulee tosiaan saman värinen kuin ollut tuossa eteisessä ja tuolla kampaamossa, että Otto ihmettelee, että mitä täällä tapahtuu. Täällä haisee sen verran pahalta, että sä et varmaan halua tulla tänne. Mutta voidaan kyllä toi ovi laittaa kiinni, sillä on väliä. Ei sillä ole väliä, kuule pikkuinen. Pitäisikö meidän sitä keksiä siihen joku eteen? Silitin nää, mutta ne on silti vähän ryppyset. Mä kyllä rypistin niin hirveen helposti. Mutta joo, nyt ne on irti lattiasta ja ne on paikoillaan. Näillä mennään nyt ainakin. Voi olla, että aika pitkään. Sitten vielä yksi verho jäi silittämättä, koska tossa ei ole edes tangoa vielä. Niin mä ajattelin, että silittää sen sit, kun tuonne saa sen tangon eka. Niin. Mä voin näyttää, mikä täällä on. Eli tämä on tällainen versio, eli kun tässä on tämä verho näin. Tämä me saatiin kanssa silloin, kun muutettiin ihan yhdeltä ystäviltä lahjoituksena. Niin Manu kekkasi tähän pikkuikkunaan, kun tuo on vähän kapea. Niin tämmöisen vähän niin kuin kylpytakki, rantotakki, mikähän tämä on. Ja tämän saa laitettua tänne. Tadaa! Nyt siinä on tuommoinen näkösuoja ja valonsuoja. Niin tähän vielä tuommoinen yksi verho riittäisi tähän, kun laittaa vaan tangon tuonne ensin tuonne ylös. Niin se on nyt valmiiksi jo lyhennetty, niin sit vaan silittää ja laittaa sen tuohon. Niin
sillä mennään nyt sitten jonkun aikaa. Kyllä tämä joskus varmaan täytyy tapetoidakin tämä meidän makkari. Niin kuin näkyy. Mutta musta on aika hieno tuo tapetti. Jos saisi kaikki tapetit revittyä nätisti pois, niin toikin olisi ihan hieno, mutta se nyt on tommonen. Täytyy sitten joskus siistiä se. Ja sitten tämä lattia myöskin uusia, kun on sen aika. Mutta tämä on nyt ihan jees näin. Tosiaan me lähdetään huomenna aamusta, otetaan banaanit kyytiin evääksi vaan aamulla ja sitten lähdetään ajelemaan kohti Kannonkoskea. Pysähdytään aamukahville sitten johonkin matkan varrelle ja vietetään päivä Kannonkoskella, tullaan sitten illalla takaisin. Niin sellainen retkipäivä meillä olisi huomenna, käydään katsoa Manun vanhempia siellä, niin kiva nähdä niitäkin. Siitä on taas jokunen viikko, kun ollaan viimeksi käyty, että yritetään ehkä kerran kuussa siellä ainakin käydä, niin tulee vähän nähtyä heitäkin siellä. Mutta täytyy aamulla tsekata vähän keittiön lattian sävyä, sit kun on vähän valosampaa. Nyt siellä on niin pimeätä, että siellä ei enää kohta näe sitä sävyä kumminkaan, kun on kattovalo vaan. Niin mä näyttelen sitten vähän myöhemmin, miltä se nyt sitten näyttää, kun se on maalattu kokonaan. Palaillaan! Huomenta! Täällä on uusi lattia. Ui, paljon kun saa! Voi että, tää on niin hieno! Ei tänne vielä huonekalu tuo, mutta kyllä tässä voi jo kävellä. Tää on ihan semmonen kovan tuntunen. Ja kyllä me sittenkin juuaan aamukahvit tässä kotona ennen kuin me lähdetään Kannonkoskelle. Mutta ei tuo huonekalu vielä tähän tässä aamusta. Illalla sitten näytän oikein kunnolla. Katsotaan, miltä näyttää. Tuon väristä kun laittaa valoa. Ja sitten ihan ulkovalo, luonnonvalo. Voi että! Nyt on vihreätä. Sitten vielä kun tulee tapetit, niin sitten päästään tapetoimaan. Ja tää on niin ihana tää pinta tässä. Tää on niin silkkinen. Niin me juodaan nopeasti aamukahvit ja sitten me lähdetään kohti Kannonkoskea. Aika tässä heti aamusta keritään, koska siinä on kuitenkin vähän matkaa ja sitten me tullaan illalla takaisin. Niin ei mene ihan silleen, että ollaan vaan 2 tuntia. Ja sitten me meinattiin, että me käydään matkalla Jyväskylässä hommaamassa TV:lle seinätelin. Me kiinnitetään se sittenkin seinään tuo TV, niin sitten saa taas vähän lisätilaa. Kun on vähän tää säilytystila ja kaikki tämmöinen niin ongelma, niin ajateltiin, että hommataan seinätelille tuolle telkkarille, niin sen saa tuohon seinään, niin saa taas tuon yhden tason vapaaksi TV:stä. Eikä se ole niin tarkkaa, missä ne kaikki tasot on, että niiden paikkaa voi vähän vaihtaa ja niiden päälle vähän mahtuu, jos tarvii tavaraa ja sillä lailla. En ole kerran herätä, mutta joo. Mä pesin illalla hiukset ja laitoin sukkamyttyrät, niin tämmöiset kiharat tulee. Mulla oli 3 sukkaa päässä yön. En tiedä, ootko nähnyt sen video, missä mulla on niitä sukkamyttyröitä päässä, mutta tosiaan mä laitan yöksi, kun mä oon pessy siihen kuivaan hiukseen semmoset nyttyrät, niin tämmöset niistä tulee. Mä laitan kyllä näin varmaan kiinni, mutta kuitenkin. Ja mä oon leikkasin mun hiuksia vähän täältä lähti muutama sen.
pienet happihyppelys meille. Siis unelmaa. Täällä on mukavan kirkas ja raikas keli kyllä. Ihana tuo koivu. Se on kyllä hauska, kun se on vielä tämmönen kaksivärinen. Tuolla on hyvä värinen puu. Wow! Näkyykö tuolla hirveän kaukana? Vihreätä, keltaista, oranssia, kirkkaan punaista. Mikähän se on? Hieno. Täälläkin vähän keli kirkastui, vähän pilvisempää tuossa, kun tultiin. Täällä on sun lapsuudena ja urheilukenttä, missä sä olit aina. Tämähän kasvaa jo ihan heinää. Niin on pelattu jalkapalloakin satoja otteluja. Niin. Mutta juoksurata näyttää olevan kyllä vähän huonommalla käytöllä. Täällä on radat kumminkin piirretty. Niin. Sinne se läks. Pitääkö meidän lähteä vastaan? Mä lähden vastaan. Otto ei oikein tottele. Jees, ne tuli. Oliko kivaa? Semmoinen pieni lenkki. Niin. Ja tossa sä oot kuulaa työntänyt. Siinähän on viivat kanssa kuule. Tuolla oli kuulantin. Tää oli kiekkoheittopaikka tällä puolella. Mut siinä on molemmat. Ja tuolla on pituushyppy. Tuollaisia tulee meidän sinne. Niin. Särvästi toisten postit. Me mennään syömään. Eikö vaan? Ne on kyllä hienoja noin kukat. No niin, katsotaan. No.